vaihdon puolelle. Keskitalo. Huono syöttö. David Goodwin pääsee välipelaan Löfmanille maalin eteen. Ja siinä Tirrosen erinomainen torjunta, mutta edelleen Saipa myllyttää. Siitä lähtee lappalaisen laukaus ja Tirrosen erinomainen torjunta. Siinä oli jälleen osoitus tuosta Saipan ykköskentän vaarallisuudesta. Näin lähtee vauhtiin Topi Nättinen. Nättinen tulee heittämällä, päätyy pelaamaan maalin eteen. Ja siinä on loistava paikka. Jonathan Tanus liukuu maalille, mutta Tirronen kestää. Viivaan. Snek laukoo ranteella, kiekko muuttaa suuntaa. Sitten uudestaan Jere Snekin laukaus jälleen muuttaa suuntaa, mutta menee tällä kertaa laitaan. Goodwin kantaa tilaa keskelle laukoo, mailat välissä. Löfman heittää kovan syötön, loista paikka Goodwinille, mutta Rasmus Tirronen kestää. Mutta TPS tulee siitä. Pelaa maalin eteen, kiekko nyt on paikkaa kääntää. Ja vielä tuohimaa ja Saipa puolustus. Ai, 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 mitä toimintaa nähdään jälleen. Siinä näyttää jo, että takatolpilta löytyy miestä. Mutta Frans Tuohimaa saa vielä. Lindstedt tulee päälle. Löfman suoraan Lindstedtille. Sitten Filppulan paikka ja Tuohimaa torjuu. Suoraan Sputnik-logoon tärähtää Filppulan laukaus. Frans Tuohimaa ottaa potkun vastaan, peittää tuon tilan. Malahti. Löfman tarjoaa paikan Thanos! Ja Rasmus Tirronen alistaa! Rasmus Tirronen nöyryyttää Jonathan Thanusta! Se sitten laidasta Patrik Virta pelaa. Petrus Palmu tulee, haastaa Virta! Nyt on paikkaa! Tuohimaa kestää! Irtokiekko! Eikä maalia. Siinä oli hyvä yhteispeli ja nuorukaisilta. Petrus Palmu, Patrik Virta. Mutta Virta ei onnistu. Frans Tuohimaa kestää. Sitten keskitalo. Siinä on Palmun paikka. Ja Patrik Virta tällä kiekon suoraan Frans Tuohimaan syliin. Pelaa viivaan. Nyt on Heikkisen paikka. Ja siitä Frans Tuohimaan olkapäästä kiekko yläilmoihin. Kova torjunta vielä tuohon loppu. Radke on siinä rinnalla. Vetopaikka. Tuohimaa torjuu. Etukulman peittää hyvin Saipa maalivahti. Palmu pelaa paikan. TPS tulee vahvasti. Palmu tulittaa maalille ja 65 minuuttia on pelattu. Numero 0-0. Tämä ottelu ratkaistaan voittomaali kilpailussa. Ja sitten on vauhdissa Elmeri Kaksonen. Tirronen vastassa jälleen. Kaksonen uittaa komeasti. Kilven puolelta verkko viuhahtaa. Ja nyt on sitten TPS siinä paikassa, että pitää onnistua, mikäli tämä leikki jatkuu. Ja Ilari Filppula on TPS:n kolmas laukoja. Filppula on myöskin taidokas hyökkääjä ja Frans Tuohimaa. Frans Tuohimaa torjuu Saipalle 2 pistettä tänään. Saipan viikko. 2 voittoa. Keskiviikkona kaatuu Ilves, siitä 3 pistettä. Tänään kaatuu voittomaalikilpailun jälkeen TPS.